No niin, rystylyönti. Käydään läpi meidän yhden käden rystylyönti. Ja aina kun me ollaan alkuasennossa, meillä tulee olla silloin kämmenote mailasta. Koska kämmen puolella, kun me mennään, niin vasen käsi ei ole enää kääntämässä sitä otetta. Kun me mennään rystylle, tässä vaiheessa, kun maila menee taakse, niin vasen käsi kääntää meidän otteen tuohon oikeaksi rystyotteeksi. Joten viiteen osaan rystylyönti. Lähdetään alkuasennosta. Hartiakäännös, maila taakse alas. Askel, maila osuma kohtaa, tämän jälkeen tulee hyvä heitto ja pelkästään se saattovaihe loppuun asti. Tästä lähtee toinen vaihe, hartiakäännös, maila taakse alas, askel ja sen jälkeen tulee heitto. Ja mä seuraan tarkoin palloa ja saatto loppuun asti. Kolmas vaihe, hartiakäännös, maila taakse alas ja tulee heitto, mä otan askeleen ja saatto pallon perään. Tämän jälkeen hartiakäännös, tulee heitto. Ja saatto loppuun asti. Ja viimeinen, mä lähden alkuasennosta liikkeelle. Tulee pallo ja lyönti ja kerran vielä. Nosta lähtee ja pang.